No miten sä tänne joudut? Kysyvät työkkärissä, että mitä sä osaat ja siihen, että kaivaa nenää. Ja sitten totesivat vaan, että sittenhän sä saat kaivaa. Enkäs sä tänne joudut? Kiviäkin kiinnostaa. Perkele kestää. No. Sittenhän tossa on yhtään mitään. Mä sais tälläkin heittää vesilintu. No naapurin poikkoja siellä. oikeudenmukaisuus ja hyvinvointi. Nyt on sinun vuorosi päättää, mikä on niiden hinta. Ääntenlasku on kohta saatu päätökseen. Täällä sentristikoalition vaalivalvojaisissa tunnelma on katossa. Sebastian käy. Olette tehneet aivan huikean vaalityön. Miltä nyt tuntuu? No, kiitos kysymästä. Aivan mahtavalta. Meidän on todella hyvä nyt kansan mandaatilla lähteä kehittämään Suomea eteenpäin ja rakentamaan sellaista yhteiskuntaa,
mikä on meidän mielestämme paras. Ja voittaja on huikealla 63% kannatuksella Sentristikoalitio! Uuden Tosi-TV-ohjelman Tuksulle tosiystävä ensimmäinen jakso kohautti. Erään tunnetun herätysliekkeen edustaja aiheutti kohua kommenteillaan itsetyydytyksen syntisestä luonteesta. Pohjois-Suomessa on puhjennut levottomuuksia, tarkkoja syitä ei tiedetä vielä. Mutta huhut kertovat, mielenosoitusten ja levottomuuksien syynä on kiistanalainen vuotoshanke. Kylmä kairassa kuohuu. Paikalliset tilanomistajat ovat tulleet nimismiehen talolle esittämään oman painavan mielipiteensä asioiden tilasta. Ulkoparlamentaariset keinot on otettu käyttöön. Ensimmäistä kertaa historiassa suora demokratia toteutuu Lapin kyläyhteisössä. Kamera pois! Levottomuudet ovat vaatineet lukuisia kuolonuhreja. Tänne ei tulla noin vaan sanomaan, että mitä saa tehdä. Tämä on meidän. Pääministeri on nostanut armeijan valmiustilaa. Mistä Lapistiin. Aina pykee vähän downaa. Ei vittu, voit sä heittää femman, pakko saa blossa. Suomessa puolipilvistä, Länsi-Suomessa ukkossäätä, Perämerellä myrskytuuli. Loton 7 oikein, 6. Hyvää iltaa, arvoisa herrasväki. Seuraava vieraamme on pääministeri Sebastian Kähmö. Toivotaan vieras tervetulleeksi. Tämä on minulle suuri kunnia. Voisitteko hieman kertoa meille erikoislaatuisesta päätöksestä yhdistää 2 eduskuntapuoluetta yhdeksi eduskuntaryhmäksi kesken vaalikauden? No, tässä yhdistymisessähän on selkeästi kyse siitä, että asialinja ja vastuunkanto ottavat niskalenkin sutkautuksesta ja ristivyöheiton populismista. Puolueiden yhdistäminen oli kieltämättä rohkea ratkaisu, mutta me koimme sen välttämättömäksi askeleeksi kohti hallinnon virtaviivaistamista ja päätöksenteon tehostamista. Nykyisessä tilanteessa kaikkien vastuuta kantavien henkilöiden tulee yhdistyä yhteisen hyvän nimissä. Me tarjoamme kansalle ainoastaan parasta. Taitaa tämä tarjoutu pitää siellä kelmien kähmintä ja lihapatojen kolina. Taitaa herra pääministerillä olla suomalaisen päätöksenteon midaksen käsi, vai kuinka? Tämä on tätä median suurentelua ja liioittelua. Oppositio kompastuu jälleen kerran lillukan varsiin. Sitä paitsi nykyiselle pullamassa sukupolvelle tekee hyvää reippailla raittiissa ulkoilmassa ja tehdä rehellistä työtä. Meillä on kiikarissa suuria suunnitelmia, jotka toteutuessaan tulevat luomaan valtavasti hyvinvointia ja vaurautta meille, suomalaisille. Sitä voisi kutsua eräänlaiseksi lopulliseksi ratkaisuksi. Onko näissä suunnitelmista tulossa mitään puolueetonta tietoa? Niin tämä lopullinen ratkaisu vaikuttaa. Kenties teidän rahapussille? Kaikki aikana. Emmehän halua, että suuret visiot menevät lyttyyn harmillisten väärinkäsitysten takia. Voisitteko te sitten oikeastaan yhden väärinkäsityksen kertoa, oletteko näissä valokuvissa? Esitte näissä valokuvissa jonkin hämärämiehen kanssa. Mitkä mahtavat olla motiivinne? Hän on vanha tuttu. Jokaisen vastuuta tuntevan poliitikon tulee tavata kansalaisia myös epävirallisissa yhteyksissä. Me haluamme olla lähellä ihmisiä. Onko tämä edellä mainittua läheisyyttä? Mikä tapahtuu kielikurssilla, jääköön kielikurssille. Kylläpäs aika rientää, minun täytyy lähteä. Kiitos teille. Niin, aivan. Seuraava vieraamme onkin 28-vuotias tuore ympäristöministeri Kristiina Kaupungista. Tervetuloa ohjelmaan Raija Varpu. Kiitoksia. Onpa sinulla hienot retrotuolit täällä. Vastuunkanto on oikea tapa vaikuttaa asioihin. Nyt tämä ministerisalkun vastaanottamisen myötä minä ja minun projektini olemme saaneet suurta rahallista avustusta. Ja enhän minä voinut kieltäytyä, kun Sebastian, hänhän on ihana. Ja aivan,
Tämä on helppoa kuin heinäntekoa. Ei tarvitse edes lukea asiakirjoja läpi. Mulla on pari hyvää tyyppiä, jotka kirjoittavat ne. Ja sitten laitan vaan nimet alle. Ja sitten meidän kulttuuripiirikin on Sinä nyt hyväuskoinen hölmö. Eikö sinä tajua, mitä sinä olet tekemässä? Tajus varjelkoa Suomen kanssa. Seis! Ulos autosta! Ulos autosta! Varmana särmää kaulukset. Tää ei oo kyllä meidän saapumiserää. Tähän ollaan sitten tultu. Kaikki hyvä päättyy aikanaan. 7 vuotta. 7 vuotta pakoa ja piileskelyä ja jännitystä ja puhdasta kauhua. Ja kaikki turhaa. Läpy! Kona PJ 127. Niin. 7 vuoden pakoilun jälkeen minulla oli pakko juoda tappion karvaskalkki pohjaan asti. Jouduin lopultakin astumaan armeijan harmaisiin. Lomatkin paloivat ja nyt sitä ollaan keskellä ei mitään virka-apuosastossa etsimässä jotain kadonneita työharjoittelijoita. Päätettiin poikien kanssa, että sä oot homo. Kelaa nyt vähän ite. Sä et koskaan kerro meille mitään pillujuttuja velveltä, niin meillä on täys syy uskoa, että jatkaa joku peräröörö. Seuraavaksi uutiset. Kansansuosikki Hannu Karpo on kadonnut. Ennen katoamistaan Karpo antoi lyhyen lausunnon koskien koalition kunnallispolitiikan turmiollista vaikutusta osana yleisöjen Voi vittu, tää tie on tukossa. Vittu, meillä oli kassulla putket tukossa silloin, kun joku vittu movo oli tukkinut ne Tuossa tiellä on joku este. Käykää raahaamassa se pois. Vittu, me sämähettiin silloin, kun se ylikessu siellä havussa sanoi, että vissi samahtaa asemiin. Hää? Joo. Tää kaveri on aika huonossa hapessa. Ai kuollut vai? Meillä oltiin kolmosjoukkoissa ihan nollisa RT-kilpailun jälkeen. Hei, auttakaa!
meidän alikki loukkaantui ja meillä ei ole lupa käyttää autoa tai tulee Pekkaa ja me ei selvitä oikein täällä metsässä yksin, kun ei osata pyydystää susia ja karhuja ja lomatkin alkaa kohta, niin olisi aika paska nakki jäädä tähän. Ja Junan tuomajoksi tähän suuntaan! Ottakaa kappelo kiinni! Jos tahdot elää, tule tänne. Nopeasti. Ne menivät jo. Olemme toistaiseksi turvassa. Sinulle menisi käydä äsken vähän vanha-aikaisesti tuossa pikkurytäkässä. Mutta
Emmehän ole vielä esittäytyneet. Olen Arvid, suoraan Uudenmaan elävimmistä metropoleista. Vaimoni ehdotti synnyinseutujaan hyväksi inspiraation lähteeksi graduonin varten ja... No, olisin se pitänyt arvata. Viikko sitten kämppäni poltettiin ja paikalliset alkoivat vihdoin tehdä lähempää tuttavuutta kanssani. Ikävä kyllä, kirveellä ja vesurilla. Siitä saakka olenkin elellyt lähinnä kävyllä ja kaarnalla. Mä oon Ilmari, vaikka kaverit sanoikin mä oon Jurpoksi. Mitä sä ajattelit seuraavaksi tehdä? No, nyt voin viimeinkin lähteä täältä, kun minulla on joku, joka vahtii selustaani. Satojen kilometrien taivaalla jalan vaikuttaa tietysti melko ohraiselta vaihtoehdolta. Mutta ehkä törmäämme täällä lankoon, joka todennäköisesti piileskelee jossain täällä tienolla. Tosin hän ei pidä yllätysvieraista, joten oikeastaan menisin mieluummin vaikka Kemiin. Kemiin? Hulluus ei ilmeisesti olekaan iskenyt vielä aivan kaikkiin. Täällähän näyttää, että joku tekee vielä ihan oikeaa työtä. Mitä ne pojat täällä kairalla tolovaa? Te ette taida olla meikäläisiä. Me olemme vain läpikulkumatkalla, emme halua mitään vaikeuksia. Mihin ne pojat sitten on matkalla? Tuttavan luokse hän asustelee tässä lähistöllä. Älä ketään asu. Ei niin. Miksi tuolla Nulupalla sitten on tommoset vernet? Mut vaan lähetettiin. Te ette taida olla täältä päin. Me emme täällä pidä semmosia yhtään minään. Ei me olla kenenkään puolella, me vaan halutaan olla rauhassa. Jaha, me olemme raataneet täällä käpykartilaisten kanssa. Tiedätkö, poika, mikä se on se poro? Onneksi meillä on tässä vaadin eikä hirvas. Osaat sen karkia. Ryven niinku poro! Römppäs on Iisakki. Otas ottanut minun poroja. Mekko tiedä siitä? Sano Sapuli! Ja tuu kokkiin me asioihin.
Hemmetin retku. Olisiko se kusessa? Kusessa. Ei. Tilanne oli suorastaan loistavassa kontrollissa. Minä olin asetellut hänet juuri siihen. Olipa yllätys. Hei, ja kiitos. Me tultiin etsimään Arvidin lankaa, joka asuu täällä korvessa. Ja hän on kuulemma tosi vittumainen jäärä. Oletko sattumalta nähnyt häntä? Imbesilli. Etsintämme on päättynyt. Älä sano, Teu, sinunkin supikoiran naamasi täällä katsomaan. Supikoiran naamaa. Sinä et ole tainnut viime aikoina paljon turria nähdäkään. Hei, voinko me tulla sulla yöksi? Jaa, tämä se on huumorimiehiä. No, jos Arvidkin pääsis johonkaan paikkeleen käyttäytymään. Se on tosiaankin se Mosko, terve miehen. Moi, Ilmari. Mutta noin matka on vähän matkan päässä tuossa Ylkän köyrissä. Kuitenkin Korpi on tullut tutummaksi viime aikoina. Syystä tai toisesta. Mie tarvii sen vasaaman. Perkele, kun piti sinunkin alkaa taas hämpylöimään. Vähemmällä oltais päästy, jos olisi kerrankin. No, se raahat on veljes mukanasi. Se ei tätä tienota korista. Sano kylillä synkät terveiset. Tervetuloa matalaan majaan. Kyllä, täällähän on oikein kodikasta. Sopihan se on luolamiehellä. Olisiko sulla muuta mitään ruokaa täällä? Joo. Löytyy. Osaatko Mosko niin ollenkaan kertoa, että mitä täällä oikein tapahtuu? Lähdin Ylkän köyristä noin puolen kuuta sitten. Sinne saapui peräkammareista ja kylistä miehiäkin ottamaan kansaa. Mutta ei tässä ole kyse pelkästä Ylkästä. Koko maakunnasta ei löydy enää tolkuakkaa tai ukkua, jonka olisi nähnyt. Mikä niillä on oikein hätään? Ne miehet kertoo etiäistä ja mettän kuiskailusta, joka ennusti suurta korppoa saapuvaksi. Että ammoinen uhrikivi seita olisi häpäistä. Siellä on kuulemma vesurit heilun. Käkihän tarkoittaa henkimaailmaa. Täkäläisten saduissa kivet vihastuvat ja rupeavat huutamaan tunturissa, jos niille jätetään kalanperkeet viemättä eikä kumarrella nöyrästi perään. Palvoksilla on jätetty uhraamatta. Niihin aikoihin, kun vanhat vielä piti seitapahtoja arvossa. Ei ollut mitään puhetta, että Kairassa tällä ei ruveta. Joo, just. Moskun kaltainen maallikko ymmärtää kansalaisaktivismista suunnilleen saman verran kuin
soinitaiteesta. Joku on varmaan taas mennyt kieltämään susien ampumiseen ja sen takia täällä ollaan niin dramaattisia. Älä siellä lanta tämmöistä asioista puhumaan, kun et niistä mitään tiedä. Me otan ensimmäisen vuoron. Te rupiatte nukkumaan. Että jos mä aion noitoa meitä nukkuessa. Totta kai noin. Nyt turpa ruu. No niin. Siemet nyt. Tässä on Iisakin pyssy. Tänne tuu tanssiin. Etsitkö tätä? Eivät ole paikallisia. Ainakaan nämä kaksi kyyhkyläistä. Lasketaanko veret ylös? Älä hätäile. Yhdellä näistä hyyryläisistä on uniformu. Eikös vartiomiehen pitänyt olla hereillä vartiossa? Heittipä joku sinihiekkaa yöllä sinne. Olispa Hannu Karpo täällä. Alas! Alas! Liikettä! Liikettä! No! No! Kenen poikia te olette? Mikä teidät tänne lennätti?
Mikäs turvepakku tuo on? Hakkaa haisee homeelta ja sinolilta. Pidä kuono kiinni senkin hurttaa. Eukkohan tämän korveen mahtavia. Kylmäkankaan ahkuhan se siinä on. Lauluja ja taruja valtiatar. Miten te vanha rava olette oikein tänne joutunut? Mitä he oikein haluavat teistä? Nämä kalanperkeet luulevat minua mammonan vangiksi. Kuulivat seutua tyhjentässään minun olevan kylmäkairan äveriäin emäntä. Kautta silmäni terhän, totta se on, mutta minun kultani on sitä sorttia, ettei se taskua paljoa pakota. Anna kun arvaan. Nämä sinun kärpäsienistä väistetyt ryyppylaulusi ovat sitä niin mystistä Lapin kultaa, joka saa viljat versomahan ja kalavedet antamaan. Ja sitä nämä aliurakoitsijat sitten tulivat kirjaamaan ylös. Kuule sie nuori paskankikkare. Mie kerron mitä täällä on meneillään. Ja siitä sinä vetelys et räkättämällä selviä. Tiermes, jänkien ruhtinas, on taas liikkeellä. Se on kohta täällä. Tunnen sen luissani, haisten sen nenässäni, maistan sen suussani, kuulen sen korvissani. Se on täällä ennen yötä. Tiermes. No nyt on kyllä piru merrassa. Kuka Toopesen möllin on mennyt herättämään? Maa on halkaistu, palvoskivi tärvelty. Nuo kaivokset pohjoisessa sen tekivät. Pirun lautakomento tähän heti alkuun tajun. Se on vihainen. Tiermes ei kuvia kun aartele. Ei lupia kysele. Epäilen, että hyvä herrasväki tuolla maan pinnalla ei ole vielä kohdannut ruhtinasta. Mutta kun aika tulee. Mitä ihmettä te kaksi nyt oikein puhutte? Sieltä ei harvita ollenkaan tajuta, minkälaisen kusemalla tässä nyt joutumassa. Kansa tuntee taas voiman kätösissään. Kapina leviää. Joutavia houreita, sanon minä. Vanhojen kääpien hapatusta ei... Ylös sitä varuspoju. Komentajalla on sinulla asia. Mene. No niin, liikettä. Mene. Mene. Kiitos. Voit jättää meidät kahdet. Kyllä, komentaja. Minä olen komentaja Oskari Jyrkkä ja vastaan siitä, että paikalliset pysyvät tässä maailmankolkassa herrankurissa ja nuhteessa. Sinulla on nyt kaksi vaihtoehtoa. Aion pyytää sinulta kerran ja kauniisti, että kerrot kaiken, minkä tiedät. Tai voin suostella sinua niin hyvin kuin vain osaan. Ymmärrätkö? Mitä tarkoitat suostuttelulla? Ei mene vielä asioiden edelle. Kerrotkaa nimeni ja sotilasarvon. Ilmari Käki, jääkäri. Mikä on joukko-osastanne? Pohjan jääkäripataljoona, puoltokomppania. Milloin loikkasitte metsäläisten puolella? Mitä? En minä mitään sellaista. Olin virka-apuosastossa ja sitten meidän kimppuun hyökättiin ja minä juoksin. Juoksit pakoon? Vai olet sinä karkuri? Elit toverisi pulaan vain pelastaaksesi oman surkean nahkasi? Palveksittava. Meillä ei oltu lainkaan jaettu panoksia ja muut miehet haukkuivat minua homoksi. Vaikka en olekaan homo. Kerronpa sinulle esimerkin elävästä elämästä. Vuonna 1983 asuin Kaistarella Tsadissa. Eräs ryhmäni namibialainen jäsen osoittautui taistelussa karkuriksi, joka aikoi kieliä rättipäälle olinpaikka. Tiedätkö, miten Tsadissa tehtiin karkureille? Heidän kielensä
todettiin erittäin vaaralliseksi, eräänlaiseksi pahaksi esineeksi, joka uhkasi saastuttaa koko ruumiin. Siitä pitäisi päästä jotenkin eroon. Kyllä, luulisin niin, mutta miten tämä kaikki liittyy minuun? Ajattelenhan minäkin vain sinun parastasi. Suu auki. Erittäin salainen. Mitä sulla tapahtuu? Pillit hyökkää. Mitä me tehdään? Avaa luukku. Idiootti, avaa se luukku! Idiootti. Vartio vaan. Tässä on muuta kiireitä. Kuka? Ei kuka. Nyt! Meitä seurataan. Mitä me teemme? Mie on vanha. Ja väsynyt. Ahku. Ja jos neuvonpion paikkaa tarvitset, niin tiedät kyllä mistä etsiä. Sehän on loistava idea.
ei ole nyt aikaa tupattavaksi. Kele. Laula luikauttakaa muistolleni, pojat. Piru! Näiden vuoropanikin intellektian löydy. Saatanan saatana. Elää poika pullikoi. Se on meidän korkea aika lähteä yliseen. Kuka komentaa tätä roskeväkeä? Mä
Saat olemaan mettän veljeä. Meillä ei ole herroja. Väärä vastaus. Et uskoakseni ymmärtänyt äskeistä kysymystä. Toistan sen. Kuka paimentaa tätä roskaväkeä? Pitäis laittaa kohtuun ja nussia uudelleen. Selvä. Mihin kaverisi menivät? Jättivätkö ne sinut vanhan nakaraiskan tänne yksin oman onnensa nojaan? Saatanan kusiainen. Vanhaa naista kittuutat. Ja sinäkö päätit jäädä tänne rääkkäämään tätä vanhusta ja päästit muut vangit karkuun? Mutta metsähän on täynnä villejä. Eiväthän se kuitenkaan yön ylitse. Asiakirjat ovat kadonneet. Lähdemme ihmisjahtiin. Laittakaa ruumiit yhteen kasaan ja kalkkia päälle. Lipustamme kun palaa. Asia selvä. Mitä teemme Akan kanssa? Anna tulla vaan. Minä en pelkää. Pakko pysähtyä. Jalkani ovat kohta pelkkää rakkoa. Eikö se jossain iso mies mitään muuta kuin valittaa? Koko kylmäkaira räyhää ja siihen vaan kehtaat vinkoamasta jalastas. Ei me nyt tähän voida jää. Miksi yrität johtaa, kun et itsekään tiedä, mihin helvettiin oikein tässä ollaan menossa? Riisusit välillä pois tuon tyhjänpäiväisen alkuperäisasukkaan ylpeytesi. Se on varmaan melko raskas kannettava. Tiesiä mies jo alun perin. Ei sinusta rastasta mitään muuta kuin pelkkää porua. Se oli virhe, kun me otin sinut kontolle. Saatanan sisäsittoinen tonttu. Jumalauta jätket, jos kapina ja palkkasoturit eivät riitä tappamaan meitä, niin pitääkö se sitten hoitaa omin käsiin? Kaikki taitaa olla oikeassa. Keskinäinen riitely tuskin parantaa hertoimia selviytymisen suhteen. Ja jos neuvonpion paikkaa tarvittet, niin tiedät kyllä mistä etsiä. Ahku. Minä taidan tietää yhden semmoisen paikan, missä voisimme nukkua yömme rauhassa. Se oli vanhoina hyvinä aikoina täkäläisten samanien viimeinen leposia. Mahtavaa. Lähdetään. Ainoa vaan, että minulla on jo kapsekki ja teltta sille tielle. Emmekö voisi käydä kotonasi Ylkänköyrissä hakemassa tarvikkeita? En usko, että oikein toivottavat tervetulleeksi. No, asiat tärkeysjärjestykseen eihän me muuten täällä erämaassa selviä. Niin, ette selviäkään.
Täällähän on hiljaisempaa kuin Ilkka Jääskeläisen keikalla. Pitäjän miesväki lienee Tiermeksen matkassa. Mutta outoa. Mihin on naiset ja lapset käynyt? Arvin, ota sieltä nurkasta reppuja, kaapista ruokailuvälineitä ja astiat. Ja täytyy Mosku kaikista huolimatta myöntää, että Ilmari. Kuka teki tämän? Ampumahaavoja. Poltettu ja kalkittu vielä kaikille. otan osaa. No ei nyt helvetti tosta tuu yhtään mitään. Tuossa lampi lähellä. Hakekaa vettä. Miten tämä? Noniin. Tuolla on jotain. Onko se samanen aina? Koita nokkia ylös. Hehe. Aarrepa hyvinkin. Ne vanhat veijarit. Luulenpa, että se yksi saattaa ilostua tästä yllätyksestä. Joo. Vanhalla kansalla on vähän
Tapana jemmata kaiken näköistä. Oletko kantanut tuota samaa pinkkaa siitä asti, kun pääsimme pakoon? Minä aivan unohdin nämä. Toivoin, että nämä olisi loma-anomuksia, nimittäin isäni toisi hautajaisiin ei enää niitä myönnetty. Ajattelin seuraavaksi kokeilla veljeni rintasyöpää. No, katsohan toki mitä siellä sanotaan. No kun tää aivan koko gradu, aivan täyttä hepreaa. Hämmästykseni on suuri. Annas kun minä vilkaisen. Sisäasiainministeriö. Lopullinen ratkaisu. Mosku. Mitä? Hellitä ruoanlaitto hetkeksi ja tule tänne. Äläpä huoli. Kuulkaas tätä. Keskeiset taloudellisista realiteeteista johdettavat tunnusluvut osoittavat, että uusiutuva energiamuotojen vastuullinen hyödyntäminen aiheuttaa epästabilisoitumista kantaväestön keskuudessa. Neutralisointi on kiteytetty toimintamalliin. Kyseessä on viime kädessä vastuullinen aluepolitiikka. Kansallisvaltion sisäisen muuttoliikenteen jouduttamiseksi suoritettava toimenpidekokonaisuus on syytä aktivoida. Lopullinen ratkaisu reflektoi kokonaiskuvaa reagoiden runsain määrin ilmenneeseen alueelliseen levottomuuteen suurpääkaupunkiseudulle muodostettavine loppusijoitusyhteisöineen ja rehabilitaatiojärjestelmin. Ne aikovat tyhjentää Lapin. Mistä? Lappilaisista. Olishan se pitänyt arvata. Sebastian Kähmy, pääministeri. Toisena allekirjoittajana komentaja Oskari Jyrkkä. Sehän on se tyyppi, joka vangitti minut sinne telttaan. Meidän täytyy päästä etelään ja viedä tämä julkisuuteen. Mutta ensin syyhän. Mitä tämä on? Lapin keittoa. Vieraat ensin. Tässä tarvitaan ulkopuolisten apua. Anna mennä. Oot mitä syöt? Keitossani on sammakko. Tämä on hyvä. Saako santsia? Järme. Älä kummittele! Lähtä pois! Lähtä pois! Lähtä pois!
Kun minä tarkemmin tuolla syntyjä ja syviä mietin, niin päädyin ratkaisuun. Jos me ei voi mitenkään vaikuttaa oman heimoni tuhoamisen lopettamiseen, niin minä sen teen. Minä jään pohjoiseen. Meidän pitää päästä nimenomaan eteen. Entä ne asiakirjat? Ne ei lupaa mitään hyvää. Lisää kataluksia on tulossa. Jos joku ne paperit näkeekin, niin ne tiedot käy mitä heti piiloon. Mutta siinä on oikeassa, että syylliset pitää saada killumaan. Kunhan me vaan näillä käsillä pääsee. Ei meistä kolmesta ole mitään vastuuta jyrkemmin. No ei tässä sitten ole mitään muuta vaihtoehtoa kuin etsiä Tiernes. Saako laittaa Jyrkän ojennuksen? Eikö aiokin? Kyllä. Se tietää kyllä Jyrkän metkut. Hullu. Mistä me se yhytetään? Muistatteko mitä Ahku näytti meille, kun sai uutta? Näetkö sinäkin sama? Minä luulen, että se johtui sitä sopasta. Touhupe. Se oli käynti oven porteilla. Henkimaailmassa. Näin Ahkun ja sitten Tiermeksen. Ja sitten tumman kivipilarin. Seitä. Se palaa sinne ennen pitkään. Mutta luulen, että Jyrkkä ei tiedä reittiä sinne. Minä tiedän. Ahku näytti. Se voisikin onnistua. Varmaan. Jos me ollaan nopeita ja varovaisia, niin me saatettaisiin löytää pyhälle paikalle vartioon. Jos me saisimme sen mökön hyvälle tuulelle, niin eikö sitten kyläläiskin rauhoittuisi? Loukattoo henkeä. Pitää lepittää uhrilla. Mitähän ajattelit siellä sitten No vaikka sinut, jos siksi. Jos Jyrkkä kukistetaan ja Tiermes lepytetään, se päästäisi kyläläistä otteestaan. Ja sitten Lappi rauhoittuisi. Ja me päästäis kotiin. Lähetään. Tästä sadusta puuttuu enää päivänsäde ja meininki. Oi vittu. No, kai me sitten lähetään. Vai? Piristyisit sinäkin. Suunnitelmaan kuulostaa erittäin järkevältä. Sillä reissulla saattaa päässä hengistään. La
Mitä kauempana pysytään teistä, sitä parempi. Tässä ryteikö se kukaan vapaaehtoisesti kulje. Se on täällä! Se on täällä! No niin, mutta mitä helvettiä se täällä tekee? Hei, ei me olla häijyllä asialla. Mutta me tarvitsemme apua, sillä jyrkkä miehineen. Ilmari. Kamalaa. Se oli odottamassa meitä ja mentiin suoraan sen syliin. Miten me ei saatu lekasta? Tällä kertaa sillä ei tainnut olla murhan mielessä. Oliko se partiokäynti? Minusta tuntuu, että se tuli tapaamaan meitä. Minä vain mölätin sen jyrkän. Eikä se niin tyhmä voi olla, että laskee meidät siihen leiriin. Ja vähän luulen, että se halusi vaan katsoa, mitä me ollaan miehiämme. Annettiinkohan kovin hyvää ensivaikutelmaa? Otin akkusauvoselle pantiksi. Jospa sä sen avulla näkisit jo laavan kelvottoman. Hei! Jonnekin se mörkynua äsken kutsui. Huuto kuuluu varmasti kylästä kylään. Kokoontuminen uuteen nuijasottaan on alkanut. Vaat me mene kuselle. Meitä. Tänne taas. Kun kerran vilkassa, niin se on menoa sitten. Mitä tehdään? Ei kerran taakse. Siellä pistä kaverin kylmäksi. Ota sinä tämä. Minä pitelen jaloista kiinni. Siihen se vittu jama. Puukkoa kylkeä vauhilla. Ai perkele! Late! Late, perkele! Mikä? Jäljys tuli.
Kyllä reijän tykkäs. Nyt tuli nouteen. Sieltä on lähtenyt se valosna pidettuna. Mukava retki luonnonhelmassa vai mitä? Hauska tappaa vanha tuttu. Eihän me edes ehditty tehdä sinun kauppoja. Sinulla ei ole varaa nyt kaupankäyntiin. Missä asiakirjat ovat? Tässähän näitä olisi. Asiakas kiittää. Pistä veret ulos. Ripusta menemään varoitukseksi muille. Ei, odottakaa. Odottakaa. Ai, onko nyt kuuluisien viimeisten sanojen aika? Ei. Vaan teimme teille tarjouksen, josta ei kannata kieltäytyä. Me tiedämme, missä koko kapinan johtaja on. Hiljaa! Avuliasta. Miksi kertoisitte sen meille? Emme me ole niille mitään velkaa. Aivan. Mutta te olette velkaa nahkanne meille. Tekö muka tiedätte, missä se apina vaeltaa? Olemme etsineet sitä siitä alkaen, kun tulimme tänne. Ja ehtonanne on nähdä vielä yksi auringonnousu. Yksi tai useampikin, mikäli suinkin. Ajattelin kyllä, että päästäisit meidät menemään. Ja tämä suotonttuko toimii oppaanamme. Me ei vetota yhtään mihinkään. Tiesitkö, että tuoretta haavaa tulee pitää koholla? Ja Aina! verenvuodon tyrehdyttämiseksi. Lisäksi tehokas haavanhoito edellyttää haava-alueen puhdistamista. Ai, perkele! Tämä oli vielä hellää huolenpitoa. Sedästä tehdään täti, jos alat temppuilemaan. Rampa kärkeen, mars! Me lähden tästä vaan heidän kanssa. Tai en ollenkaan. Herttaista. Ois nyt saatana luullut teidänkin ymmärtävää. Tuo perkeleen kelmien auttaminen oli vihoviiminen rikos.
Villimme ovat näemmä olleet ahkeria. Mutta missä ne ovat nyt? Palaa tänne illan tulla. Se etsii sinua. Noniin, käykääpä kiltisti siihen polville. Emmekä edes pääse näkemään auringonlaskua. Mä alan pitämään tästä kaverista. Minä tiedän, mitä te teette asukkaille. Minä luin asiakirjat. Munakasta ei saa rikkomatta munia. Muutama sisäsiittoinen punaniska on pieni hinta saavutetusta lopputuloksesta. Mikä on lopputulos? Operaatio Vuotos on pantu käytäntöön. Koko Lapista tehdään valtava tekoallas etelän tarpeisiin. Ainoastaan levi jätetään vedenpinnan yläpuolelle ja sekin myydään venäläisille. Karkea ja sisäsiittoinen kansa tuhoutuu kehityksen tieltä. Sitä paitsi teillä ei ole mitään tajua siitä, kuinka paljon rahaa me tästä kaikesta saamme. Ette te voi selvitä tästä. Viranomaiset tulevat puuttumaan tähän. Mihinkään äänensävyyn puhut työnantajasta? Älä huoli, ei kaikki kuole. Korson ja Keravalle nousevat jo uudet uljaat loppusijoituslähiöt, niitä onnettomia varten, jotka huuhtoituvat tulvaveden mukana rantaan. Tämä on pahempaa kuin Tingon paluu. Saatana. Voimme. Ja nyt. Usko tietää, mitä tekee. Komentaja, hankinna! Nyt täpäräinen on aika jatkaa siitä, mihin viimeksi jäätiin. Tuo korvat todisteeksi. Liikettä! Onko latikin valmis? Kyllä on. Tämä on niin sanottu suunnitelma B. Mitenhän Mosku selviää? Se kaveri selviää vaikka 4 viikkoa syömättä, mutta ei päivääkään juomatta. Meillä taas ei ole asetta ja pitäisi päästä eroon tuosta kuokkavierästä. Taida tietää miten.
Täällä. Tästä enää tule nauttimaan. Haetaan Mosku takaisin. Suuri on manaamatta noussut. Suuret laulut käyvät toteen. Metsä herää henkiin. Höykky, paikka! Vai kielitaidoton? Laittakaa kaveri unelle. Tiedät hyvin, mikä tämä on. Askel vielä. Ja intiaanien hautausmaasta tulee avoloukas.
Niin lähellä, mutta kuitenkin niin kaukana. Mihin sä oot mukaan menossa? Sinun miehet on vainajia. Kato, Pykmi heräsi. Ei peli vielä ole menetetty. Tämä tässä on niin sanottu pata S. Meidän mukana katovat kaikki kirjalliset todisteet. Pelisi on pelattu! Mies ovat kuolleet! Laske aseesi ja päästä ystäväni vapaaksi! Kas jääkäri käkihän se siinä. Räjähdysonnettomuustilastoissa onkin vielä yksi paikka vapaana. Päästä Mosku menemään! Sanon tämän viimeisen kerran. Sinä olet sitä sorttia, että et osuisi edes tähän hiton kiveen. Mikä olisikin hyvä asia. Paikalliset saattaisivat suuttua. Sanohan kavereillesi hyvästi. Uhraus paremmalle Suomelle. Sillä lailla. Kielesi sait pitää, mutta nyt olisi tarjolla raskas metalli. Onneton tunari. Tunari kyllä, mutta pelkuri en ole. Eivätkä ole kaverinikaan. Yritys. Hyvä, kyllä.
Riittikö? Sinäkin kiusan kappale. Voisit tukehtua tuohon mikrofoniin. Rötös. Ei kannata. Nilkki. Älä huoli. Taitaapi ryökleille tulla tuliset paikat, vai kuinka?
Ja niin sai kolmikon tarina päätöksen. Oliko kaikki vain hetken huumaa? Epätoista taistelua ympäröivää maailmaa vastaan. Hölynpölyä, sanon minä. Sillä siellä, missä vääryys kukoistaa, missä rikotut valat meitä kiusata koittaa, siellä voima ystävyyden aina lopulta voittaa. Totinen oli taiva. Joutuvat vaaraan monet kerrat, mutta tikun lyhimmän vetivät rötösherrat. Tarinan opetus loppuun jää. Ei kannata herrojen rötöstää. Minä näen eessäni verenpunaisen tien, jota joukkomme on käyvä kulkemaan. Sanottavan kuuluu miekkaan hukkuu, mutta ei täällä pidä sietää mitään määrätään. Pieni hetki meille suokaa, marttyyrin malja juodaan. Tämä maa on meidän, pysy täältä poissa. Jos tulet tuomaan sorron turhuuden, voimamme lepää järvissä ja joissa on vastassasi vanha ikiaikainen. Tämä maa on meidän, pysy täältä poissa. Jos tulet tuomaan sorron turhuuden, voimamme lepää järvissä ja joissa on vastassasi vanha ikiaikainen. Tämä maa on meidän, pysy täältä poissa. Jos tulet tuomaan sorron turhuuden, voimamme lepää järvissä ja joissa on vastassasi vanha ikiaikainen ihminen. Odotamme pääministeriä saapuvan paikalle. Herra pääministeri, miten kommentoit osallisuuttanne kohua herättäneeseen Vuotoksen lopulliseen ratkaisuun? En tiedä asiasta mitään. Teidän allekirjoituksenne oli Hannu Karpo paljastamassa Vuotos-asiakirjassa. Höpö. Tietojemme mukaan saitte 7 miljoonaa tästä operaatiosta ja Kuusamotropiikin matkan 2 hengelle. Kuka oli tämä toinen henkilö? Onko teillä salaa? En kommentoi. Mikä saa pääministeri puuttumaan omat kannattajansa? Mä pelkkää mediapeliä. Pitääkö paikkansa, että käytitte 97 000 euroa puolueen nuorisojärjestön varoja henkilökohtaisiin edustuskuluihinne? Ei pidä paikkansa. 500 000 Facebookin käyttäjää vaatii eroanne. Miten kommentoitte asiaa? Pelkkää.